Esko tässä, moikka. Ootko bonkannut joskus oikein huolella ihan pohjille saakka? Niin että energiat loppuu ja jalat on aivan tyhjät ja lihakset huutaa krampissa. Ja kun oikein bonkkaa, siitä ei välttämättä palaudu samalla lenkillä enää ajokuntoon, vaan pitää löytää apua. Gran Canarialla ollaan lähtöpaikkana Santa Lucian kylä. Siitä tässä ylös San Bartolomeen, josta sitten käännös alamäkeen kohti etelään. Niin siis bonkkauksella usein tarkoitetaan kai tarkalleen ottaen glykogeenin loppumista, eli hiilareita ei ole syöty riittämiin. Ja tässä mun lenkissä mä en nyt ihan tarkalleen tiedä mistä oli kyse, mutta lopussa on kolme sellaista pointtia, jotka kannattaa ottaa huomioon, ettei sulle kävisi niin kuin mulle tällä lenkillä. Tän mahtavan pitkän alamäen jälkeen vajaa 100 nousumetriä välillä tähän näköalatasanteelle ja sen jälkeen taas alamäkeä kohti Maspalomasia. Tähän aikaan aamusta ovat muutkin heränneet ja valtavirta lähtee rannan tuntumasta vuorille, eli vastaantulijoita riittää. Siellä on Maspalomasia meri. Hyvä tahti oli tässä alussa. Ja Leon kanssa tavattiin Maspalomasissa ja siitä jatkettiin matkaa kimpassa kohti Sorjan nousua. Mä olin ajatellut ja meillä oli vähän puhetta, että mennään ylös ehkä vähän hitaammin, mutta Leo piti todella kovan komennon ja muista mentiin ohi siellä ja hyvä, että pysyin kaverin kyydissä. Tämähän on ihan kertakaikkisen hieno nousu, on mahtavat näkymät ja hyvä pinta ja pyöräilijöiden idolimesta. Pistän tähän näkymään hiukan dataa, ja tuolla yläkulmassa vertailukohta, toi toinen linkki toiseen videoon, niin yhteen aiempaan nousukertaan, jossa on dataa enemmänkin melkein koko nousun ajalta. Palauttavat eväät tässä lounaalla Casa Fernandossa, jossa on muutama muukin. Tuossa näkyy alkuperäinen reitti, mitä mä olin suunnitellut, eli Sorjasta jatkaisi tuota keltaista pitkin tuolta ylhäältä Ajakatasta kohti Santa Luciaa, ja vaikka siinä noustaan korkeammalle, niin siinä olisi vähemmän kokonaisnousumetriä ja matkaa. Mutta loppujen lopuksi mä ajoin tänne, eli Sorjasta Maspalomasiin ja siitä sitten ylös taas kohti Santa Luciaa. No, ei tästä tullutkaan sitten loppujen lopuksi mitään palauttavaa laskua, ja alas tullessa tässä Las Filipinasin kylän kohdalla meitä alkoi kerääntyä sellainen pieni porukka, joka sparras toinen toisiaan ajamaan kovempaa. Mentiin tää 14 kilometrin pätkä pieneen 1,5 tai 2% myötämäkeen 40 keskivauhdilla vuorovedolla, eikä edes mitenkään niin kuin näkyy tasaisesti ja fiksusti porukkana vaihtaa, vaan vähän sellaista toisia vastaan kilpailua, eli energiaimuria. Tämä oli kyllä tosi hauska pätkä. Tää laitoin kanssa hiukan tehodataa, mistä näkyy, ettei tääkään niin hurja ollut, mutta tälle päivälle kyllä nyt tuntuu, että ei meinaa oikein kulkea. Unohdinkohan mä sen tehodata jonnekin. Katsotaan. Mutta niin kuin näkyy, niin hilpeitä meininkiä. No, tässä pikkusen on joo. Yllättäen mä huomaan, että mulla on sykkeet ollut yli 150 koko ajan ja aika pitkälti jo Sorjan ylös noustessa ja nyt sitten alas tullessa. Ja vaikka aika pitkään niin kun semmosia pystyy pitämään, niin pikkuhiljaa tässä kerty huomaamatta sitten aika monta tuntia semmoista reipasta menoa. Tässä aletaan olla sitten ihan kohta GC500 sellaisella isolla rantatiellä vielä tässä
lopussa tuolla vasemmalla näkyy, niin yllättäen Leo tekee siellä melkoisen loppuvedon ja taas kerran porukka hajoaa ja taas kerran ajetaan vähän sprinttiä kiinni. Tässä sitten, kun tullaan isolle tielle, niin sitten osa jää taakse, osa menee menojaan ja osa kääntyy toiseen suuntaan. Tässä me sitten kaksistaan vedetään eteenpäin. Sedät jaksaa ja Leo ainakin jaksaa ja mun on taas ajettava kiinni. Tämähän on mainio tienpätkä, hyväkuntoinen ja täällä ei yleensä pahemmin tuule ja tämmöistä pientä Rolling Hills-tyyppistä nousua ja laskua. Melonerksessä ollaan ja ihan just Maspalomas talot mukaan lukien 5 tuntia lenkkiä takana ja tuntuu vielä ihan hyvältä. Hei, kiitoksia. Nyt päästäänkin puhumaan siitä itse aiheesta. Kaivetaan tähän vähän Strava-näkymää päivän ajoon. Tuossa tulee kuvakaappaus päivän lenkistä, niin oranssilla merkitty alkupätkä. Tuli ajettua tosi reippaasti, ainakin 10 omaa parasta segmenttiaikaa. Ja sitten toi Sorjan mäki, jota mä olin ajatellut suhteellisen rauhalliseksi nousuksi, niin varsinkin sen alkupuolella on monta personal recordia. Ja sama tahti jatkuu sekä sitten alastullessa GC505, että kaksistaan, kun ajettiin kohti Maspalomasia. Ja niinpä siinä sitten kävi, että tässä Maspalomasin pohjoisosassa tuli jo ekat varsinaiset krampit. Et kun kokonaislenkki oli näin pitkä ja vauhdikas, mun olisi pitänyt syödä lenkin aikana enemmän, ja ainakin toisessa pullossa olisi pitänyt olla suolatasapainoa tukevaa urheilujuomaa, kuten mulla yleensä on, ja nyt oli pelkkää vettä siis. Esimerkiksi kun lähti sitten Maspalomasista ylös kohti vuoria, niin mä huomasin, että vesi hölskyy vatsassa ehkä tuonne imeytymään elimistöön. Niinpä sitten kun mä olin päässyt GC60 ensimmäiset vajat 500 nousumetriä, niin noin 5 pyörän mittaa ennen mäen päättymistä näköalatasanteelle tuli triplakrampit reisiin. Oli pakko nousta pyörän päältä ja taluttaa. Mä pystyin siitä vielä laskettelemaan alas ja ajamaan sitten varovasti mahdollisimman pienillä tehoilla Fatagaan, mutta sinnekin oli, kun välitykset ei oikein riittänyt, niin oli pakko pitää noin 150 wattin keskitehoa. Mun lyhin välitys oli 36-28. Eli tällaisia ei auttanut muu kuin liftata, että paikallinen otti mut ja mun fillarin vanhan Toyota Dynon kyytiin ja palautti Santa Luciaan. 3 pointtia mulle tässä itselleni tulee mieleen, että tää oli liian kova lenkki mun päivän kuntoon nähden. Sitten toi ravinto ja nesteytys oli riittämätöntä. Ja lisäksi välitys, se ei riittänyt poikkeustilanteessa. Toivottavasti vältät nämä mokat. Mutta kaikista huolimatta, kivaa oli.